Joo, moi. Tästä tulee nyt tästä kanavasta tulee mun parkour kautta tällainen vlogipränkki, joku tämmönen. Ihan sama. Eiku pränkkikanava. Pränkki ja parkour. Niin. Mäkin teen sit Ja sitten mä saatan jossain vaiheessa kuvata tänne vlogiin, kun tää mun pääkanavalla mä en tee tänne facecamiin nyt vielä. Otan näitä jo yhtäkään oikeesti laita. No onpa. Joo, me tehdään moni pränkki. Eli meillä on täällä tällaisessa hämäräpussissa 2 tonnia käteistä. Niin. Ihan kunnon massa. Sori, että mun pitää nyt laittaa näin päin tää kamera, mutta mä esitän nyt tässä, että mä oon kännykällä. Kun me mennään niitten Yhteen tyyppiin luo. yhden tyyppien luo ja näytetään, että meillä olisi näitä rahoja. Mitäs teet? Katso nyt kuinka hyvä. On. Hyvin. Aivan hetki luomaan. Mut me sensuroidaan näin naamat. Tai niitten naamat. Ainakin yritetään. Niin, tai sitten vähän sumennetaan sitä. Tai olisiko sille hyvä, että sumennetaan sitä ruutua sillä, että ne ei näy. Oikeastaan. Jos ne on siinä pihalla. Sitten oli 2 poikaa pyöräilemässä. No. Monen kaikki tuolla näkyy pari voijaa ja me mennään nyt Rope on sillä tuolla puhelimella. Me laitetaan silleen taskuun. Olisiko tähän silleen? Sitten jos ne ei oo siinä. Jos ne ei oo siinä. Joo, Joono editoi oman videon täältä Joono JI-kanavalta näkee tän saman. Ja mun kanavalta näkee. Eli mun kanavalta tulee parkour-videoita ja pränkkejä. Munkin. Munkin. Ei ne oo tuolla enää. No mennään tänne kyllä kohta. Lope luupoilla. Mikä se talo on? Häh? Mikä talo se on? No varmaan. Varmaan sisällä. Niin. Meillä on rahea. Mitä? Meillä on rahaa. 2 tonnia käteisenä. Näytä. Ei oo tekorahaa. Ei oo. Ihan oikeeta on. On ihan oikeeta. Annetta näytä. Miten mä voin todistaa, että onko se oikeeta? Tää on aika. Se onkin vaan 20. Meillä onkin 2 tonnia. Oi oi. Tiedän, meillä on tekorahoja. Ei oo. Mulla on itselläkin näitä takana. Sen äitissä poikattiin, että sitä taisi panna kauppaan. Häh? Sen äitissä ne just sulla ei ole rahaa, ja sitä on rahaa. En mä käy kaupassa. Ehkä kerran kuukaudessa. Mistä sä saat rahaa? Tuut meille ja pöllit ne.
On se homma. Noniin. Ensimmäinen Oli tehty. tollain eläinten kiduttaja tollain homma. Niin ja sitten yksi toinen myös. Niin. Me kyllä sumennetaan se näyttö vähän, ettei niiden naamoin näy. Ettei tuu sitten mitään sanomista. Mutta Niin ja joo, jos mietit, että tää on vaan pränkkirahaa. niin, että me ei kyllä aiota kyllä ostaa tulla mitään, että toi ei kyllä menisi läpikään. Ei meniskään. Koska ne on ihan väärän kokoisia. Vissatas ettei sotten kokoisia, ne on isompia. No niin, tehdäänkö nyt se tohon tiellä? Katsotaan heti kun sieltä tulee joku, niin sitten sen jälkeen. Jatketaan sitten. No niin. Löydettiin ensimmäiset prankin uhrit. Joona, lävemme vielä. Ketä no joo? Yksi on tyttö, kävelee tossa. Ja yksi poika meni tonne. Joo, no mieluummin... Kuinka kaukana se tyttö menee? Otas tulee vähän lähemmäs, sit mä lähden. Sille lenkkeen, sit mulla yhtäkkiä tippuu. Kuva sille mitä tapahtuu. Joo, niin mä ajattelin. Sitä Häh? sit kyllä ja jos lähtis oikeesti juoksemaan. Mä juoksen tuossa nuhikosen. Tosta. Sille. Missä kohti se menee? Hei, Joona, lähde! Venä. En lähde. Mä lähden kohta lenkkeille, se on sit. Katsotaan mitä. Tuu tää pömpeli. Ei, kato tästä näkee. Hyvin. Noniin. Joona menee. Mä en oo varma kuinka hyvin tää näkyy, mutta yritetään nyt vaan olla vittu hiljaa. Täältä tulee Joona. Vaakes. Tää vähän kusi. Hän oli kännykällä, joten ei huomannut. Sillä on joku mummo. Joo, sille. Sun vuoro. Kova. Juokse silleen tälle sun. Nyt kun otat kädet pois taas, kun se tippuu sun. Ota sun puhelimen. Ota mun puhelimen, niin on äänitys päällä. Ota se sun tanko. Vedät taskus käsillä. Mene. Juokse sen ohille. Nyt juokse. Tää oli onnistunut. Tää oli mahtavaa. Se oli sillä... No sit sen jälkeen sillä... Ei tää kyllä taida oikeet olla. Mitä sä sanoit? Ei haittaa.